Saipala vastassa liigan ylivoimaisesti tämän hetken kovin luu. 3 pistettä vajaa täydellisen alkukauden pelannut Rauman Lukko. Avauserässä Shown kisapuistossa vie nimiinsä 100-0 Petri Vehanen. Raumalainen pysäyttää avaus 20:llä 12 kiekkoa. Sen viimeisen Lukon kovuuden saa kokea myös Tomas Jasko. Liigan toiseksi paras ylivoimaryhmä puolestaan pilaa Ville Hostikan virheettömän avauserän viimeisellä minuutilla. Curtis McLean pommittaa raumalaisten kauden 18 ylivoimamaalin illan toisella yrityksellä. Sarjakärki jatkaa vahvaa lentoa toisessa erässä. Justin Morrison kääntää luukulle. Hostikka siivoaa suoraan Janne Keräsen lapaa, joka kiittää kauden 6. maalista. Kultakypärä Morrisonille illan toinen syöttöpiste. Kauden ensimmäisen keskinäisen Raumalla 6-2 hävinnyt Saipa pistää liigan raumalaisdominat koville 3. erässä. Tyler Redenbach juoni ja Jarmo Jokila kaventaa 2-1. Ja nyt täytyy sanoa, että loistavan ottelun pelannut Petri Vehanenkin menee 100-0 Redenbachin syöttöön. Saipalle täysi tunnustus. Sputnikit hakevat tasoitusta 6-4 vastaan viimeisillä minuuteilla, mutta syy miksi Lukolla on tehty ylivoimaisesti vähiten maaleja SM-liigassa seisoo ja heiluu tolppien välissä. Maaginen Petri Vehanen torjuu huikeat 43 kiekkoa ja putsaa ansaitusti palkintopöydän. Lukon loistava alkukausi saa jatkoa ja samalla raumalaiset sivuavat yhtä SM-liigan ennätystä. 11 ottelun pisteputki kauden alusta ja kaikkien aikojen tilaston jaettu kärkipaikka nyt Tapparan kanssa. Ainakin torstaihin asti. Lukon Justin Morrison hiipii pistepörssin kärkipaikan tuntumaan illan jälkeen tehopisteitä kasassa 15.